Se on moro. Tervetuloa katsomaan ähellystä tänne Miksu kuvailee kanavalle. Ja nyt ei ole käyty kuvaamassa hetkeä tuota ratoja. Meillä on ollut vähän tuo käsikipeä, mutta nyt päätettiin, että tullaan kokeilemaan tänne kuitenkin, että saadaan matskua teille, niin kuvataan semmonen täydellisen kierroksen metsästysvideo. Ja näitä oli puhettakin aiemmin, että näitä tullaan kuvaamaan lähinnä amatööriradoilla, pro-radoilla pärjätä kuitenkaan. Niin kuvataan nyt tässä Ravikankaan amaradalla, niin en tuu kuvaamaan noita väyläopasteita sen enempiä, että kuvataan pelkkää heittoa, että ne löytyy sitten ne väyläesittelyt löytyy toiselta videolta, että ne kannattaa käydä katsomassa. Mut joo, hei mitään pitemmittä puheitta, niin ei muuta, me lähdetään nyt koittaa heittää, että meillä on nyt ollut tuo käsi ihan suht ok, että vähän saanut puttiakin paremmaksi. Lähdetään katsomaan mitä tulee. Meillä olisi tavoitteena nyt tänään pelata varmaankin semmonen, no kokeillaan -15. Ei varmaan kyllä meidän lähellekään, mutta se olisi niinku tavoite. Kyllä tässä amaradalla tässä on iiklepaikkoja kuitenkin ja Vilillä on hyvä käsi, niin sillä saatetaan päässä puttailemaan niitä. Mutta ei mitään, katsotaan mitä tulee. Joo, butsilla lähdetään koittaa. Mullareita ei otella tänään. Voi harmi kun osuu. Se oli ihan hyvä. Se näytti ihan hyvältä. Vähän meni ylös, muuten ihan hyvä. Ois tommonen 5 metriä. Vähän tossa kuusen takana. Hyvä. Ensimmäinen siinä. No niin, eli kakkosväylä. Sehän kääntyi tonne oikealle tuosta montupohjalta ja kori oli siellä. No, siinä jäi putattavaa vielä. Enää MD5 koittaa tän kyllä. No, jos se mene liian pitkäksi, niin se on aika hyvä. Taisi olla no melkein nostolla. Hyvä oli kyllä. Ei oo ku 3 metriä tästä. Siinä. Joo, me en muista sanoiksi minä silloin edellisellä videolla, kun tätä kuvattiin, että tässähän on tullut heitetty holarikin. Katsotaan miten tänään käy. Ei nyt vähän aukeaa tonne oikealle, mutta ihan hyvin tuntuisi lähtevä, eikä satu käteekään. Nyt tänään voi mennä paremmin. Vili lähtee Innova Eaglellä koittaa. Oi, korkeampi. Ota skippi, hyvä. No niin, ollaan me nyt vähän lähempää putilla kuin mitä minun oma oli. Hyvä, alkaa vähän tihuuttaakin. Yritetään saada kuvattua täällä. Monen 7 ylämäkeä. Ai, mie jo vuputtaa. Saa nähdä miten meikäläisellä menee yksi läheltä putti, mutta ei se ole viitti, että ollut Vililläkään. Ei. Oikealta. No, käyn nostele pois ton. No niin, 4. väylä ja koria näkyy tuolla mäen alla. Tää harmittaa tuo edellinen. Tää on nyt onneksi Eagle-väylä. Tässä pitää nyt napata Eagle. Päässään vähän vauhtia takaisin. Ei ainakaan mandomissillä. Onneksi se jää sit minun varaa päässä tuon. Puotetaan tulosta, se on nyt. Koiko saatais pirdiä tosta? Minä ite Fraitilla koittaa, mitenhän tuonne päästään. Tässä on aika hyvää myötäinen, niin tää alivakaa kiekko voi olla ihan jees tohon. On vähän liiakin hyvää myötäinen. No kyllä me nyt se pirdiä otetaan tosta, kun ei tarvitse heittää lähellä. No, nyt meillä on varaa kokeilla meikäläisen rystyä, kun on tuplaheitot. Niin
Vielähän nyt koittaa rystyllä tosta. Itse asiassa se on aika hyvä. No se on ainakin se pirdie. Kun siellä voit runaa. Vähän tuo rupee tuossa linssiä tulee pisaroita. Niin siitä. Ai, ei kun se osuu suoraan siellä. Pikkasen enemmän vasemmalta, niin se olisi ihan ollut haku. No vähän on tuossa kuuseokset, mutta ei pitäisi haitata. Noin. No niin, 4 väylän jälkeen oltais 3 alla. Et ei tää nyt ihan hirveän hyvin nyt lähtenyt liikenteeseen. Ei se. Välillä jos kuuluu vähän yskimistä, niin Vili on parantumassa flunssasta, niin se röhii jonkun verran aina välillä. Elikkä häiriintykö jos. No sieltähän se kuuluukin, en tiedä kuuluuko sitä kameraan. Mut joo, heitto on ihan ok, ei satu niin paljon käteen. Pikkasen tuntuu, tietysti sekin on taas siitä, että minkäännäköistä alkulämpöä ei tullut otettua. Eikä edes putin puttia. Ajateltiin, että keretään ennen kuin se pitäisi kohta sataa vähän kovemmin vettä. Tuolla 2 päivää tosiaan oli hellettä tuossa, että nyt oli aamulla 14. Täällähän tuntui ihan viileältä, kun ajattelin, no ei siellä takkia tarvi. Mutta, ei mitään. Tässä seuraavalla väylässä. Siinä tuttu vanha suoraa tuplamando. Ja tuonne pasuriin kääntyy sitten. Tää nyt meikäläinen kämmenelle ehkä pääsee semmoseen 15-20 putille, jos niin saa suoraan tosta läpi. Mutta Vili täytyy luottaa tässä. On muuten vissiin maalla kyrjellä. Päästä suht suoraan ton vaan päätyy. No se on itse asiassa just aika hyvä, jos se vaan... No ei, kyllä se jää sinne. Ei tosta pirdietä saa kyllä. Yksi mikä on kyllä ollut positiivista, niin vaikka ollut pari hellepäivää, että täällä olisi näitä pieniä mäkäräisiä, mutta ei niitä ole nyt oikein ainakaan näy yhtään. Mene kaikesta läpi. Nyt pitää lähteä katsomaan mitä kävi. Ehkä jos meni läpi, niin ollaan putilla, mutta jos ei, niin sitten ollaan pahassa paikassa. Tämmönen matka jäi puskasta. Siellä on vähän oksia eessä, mutta yritetään ainakin, että jos toinen saisi koriin, saadaan myös sitten ainakin se paari tosta pelattua. Haha, no niin, hyvä. Pirdie. Vilin väylä pelasi ihan itse. No niin, väylä 6. Tässä on tosiaan tuohon mutkaa ja siitä on vielä matkaa 50 metriä suunnilleen korille ainakin. Tässä olisi mahdollisuus Eagleen hakea, tää on par 4. Ei oo enää. Vähän, en edes viittinyt kuvata, kun meni niin paljon oikein. No minä Frightil, mä yritän nyt saada tohon jonkun verran mittaa, että me päästäis edes, ei nyt putille päässä, mutta silleen, että saatais tosta pirdie. Ihan hyvän näköinen heitto, jos menee kaikesta läpi. No ei, mut väylällä. Sitten kyllä. No niin, aika vannoutunut innova mies on, mutta eilen tuli mieleen, että minkälainen kiekko olisi kämmenheittäjälle Saint latitudelta? Onko se liian alivakaa? Ajattelin, että siinä voisi olla tämmöiselle heikompikätiselle kämmenheittäjälle niin helppoja metrejä. Eikö siinä ollut 7 liita? Mut laita hei kommentteihin, jos oot kämmenpelaaja ja heität Sainttia. Sopiiko se vai onko se liian alivakaa kiekko tohon ryminään? Ehkä sillä saisi vähän sitä tekniikkaa enemmän haltuun ja sitä kautta niinku rentoutta tuohon heittämiseen, kun ei voi heittää niin lujaa sitä. Siellä on Vili etsimässä kiekkoa. Taisi löytyä. Hyvä. Semmonen 50 metriä tästä suunnilleen on kori. R-Pro Bigillä lähdetään kokeilemaan vaan, että päästäis putille. Ei kyllä ihan liian lujaa. Miksi tää aina heittää putteriin sit yrittää laittaa kun Tässä on kyllä ihan kiva, että siitä sitten epäonnistuu. Toinen on aina paikkaamassa. Ei jää niin paha mieli itselle. Nyt on kyllä vähän turha hiljainen. Jäi kyllä putattava.
Juu, semmonen 12 metriä jäi. Tää piti olla Eagle-väylä, niin nyt me pelataan 12 metrin putilla, niin pirdi. No. Kyllä se menee. Kato, joo, oi. Joo, niin kuin viime videoilla on ollut, niin tää puttaaminen ei ole ollut minun vahvuus. Katsotaan miten nyt tänään. No vähän oli ujoo sekin. Se on pitänyt kovemmin. No niin, flokiputilla mennään. Siellä. Paari tästä. Eagle piti ottaa. No, nyt on aika pitkä matka tavoitteeseen. Onko edes mahdollistakaan enää? Pauli Dessulla. Lähetään. Mie yritän vaan päästä tuonne mutkaan. Siitä sitten yritetään päästä. Tää nyt ois... Tää on varmaan viimeinen Eagle-väylä meille kyllä nyt. No se on itse asiassa ihan hemmetin hyvä. Se on siellä mutkassa. Jes. Joo, Vili lähtee koittaa. Nyt meille vähän metrejä, kun mie laitoin tonne mutkaan. Niin nyt voi huoletta lähteä kokeilemaan pituutta sitä. Ois ehkä sit mahis se Eagle. No flippaa se nyt vähän ja kyllä se sieltä. No se on varmaan minun mitoilla, mutta väylän vasemmassa reunassa. Meillä on syy, miksi minä sain viimeksi vähän sitä minun peliä kuntoon, on jokaisen ikämiehen salainen peliväline. Champion Mampa. Sillä jos ei saa metrejä heikompi kätinekään, niin sitten on jotain pielessä. Ei miekään täällä nyt hirveästi mitään metrejä saa, mutta sen verran, että jotenkin nyt alkoi se tekniikka viimeksi luistaa, eikä sattunut siihen käteen, niin tää oli se, millä minä sain sen käteen koskemisen pois, että se jäi se runttasu pois. Sitten kun osais vielä heittää. No niin, onneksi toinen lähtee rystylemään. Katsotaan nyt mistä löytyy. No, miksei nää nyt? Millä siellä heitit? No eikö se ole vähän turhan vakaa tohon muutenkin? Hyssästä ainakin. Okei. No niin, heitto numero 3. Ois tosta matkaa vielä. 35-40. Että metään kautta hyssä sitten. Ja aika pitkä. No niin. Hyvä, että se on, mä luottaa tuon meikäläisen lähäripeliin. No edellisen väylän meni pikilähäri pieleen, niin ei auta kun kokeilla uudestaan. Ei anneta sen masentaa yhteen heittoon. No, sit mennään meikäläisen lähärille. Myyää 1 kappale punaisia R Pro pikei. En tiedä, olisiko ollut parempi yrittää putata sieltä minun 25 metristä kuin tuolta kuuseen alla. Siitäkin on 12 metriä varmaan korille. No, menee. Ei, minun pitää yrittää. Ei tarvi sanoa, että havuja perkele, niitä on nyt joka paikassa. Ei. No niin, vie puttaa. Minun ansio. Ei ollut. Paarihan myös siitä otettiin. No, leuka takas ylös. Ei tästä tuu taas mitään. Mut hermo kestää. Hermo kestää. Meikällä on kyllä aika rautaiset hermot. Päivästä toiseen taaperusta. No, ei kyllä tää vielä iloksi muuttuu. Kohta alkaa tulee tulosta. Oltais taas sitten. Mikäs väylä tää on? 8. 8 väylällä. Se on niinku käytännössä Eagle-väylät on nyt pelattu. Ehkä jollain pitkillä lähäreillä vahingossa saatetaan Eagleja ottaa enää, mutta muuten alkaa olla väylillä niin paljon mittaa lopuilla. Ei onnistu. Lähdetään jatkaa. Joo, ja tämähän olikin par 3. Viimeksi käytiin heittämässä, niin minä heitin vahingossa. Hamaa heitettiin, niin lähdin heittää tuonne oikealle, vaikka se menee tuonne vasemmalle. Tonne nyt Vili luottaa liikaa tuohon minun pelaamiseen. No niin, valkyyriä. Tän nyt käytännössä pitäisi toimia, kun jos se lähtisi hyvin tosta, niin
kääntelis yli sit loppupeleissä tuolla. Älä osu. Noin, se on ihan hyvä. No osuu se siihen sit. Löytyi. No joutuu meikä poikakin nyt rystyä pelailemaan tänään. Oi vähän liian tiukka, mutta no, on se putilla. Hyvä. Mitäs jää jokin 6-7 metriä. Vili kysyi, voiko runata, minä elää runaa. Yritän laittaa korialle. Putti on niin rautaa. No samaa paikkaa kuin minun kiekko. Ei kun rollas. No se on itse asiassa nostolla. Noniin, hyvä paarit. No jäi siihen nyt 3 metriä. Sitten vähän 2,5 metriä. 2,5 metriä. Noniin, hyvä. 3 ei ole enää mennyt. Väylä 9. Tämä on yleensä heittänyt sillä Thunderbirdillä tai Valkyriellä. Mietin, että nyt me voisin lähteä koittaa tätä mampaa. Et kiemurtelisiko se tuosta silleen kivasti. Kohtahan se selviää. Tuolla on vasemmalla sitä auttia, luultavasti tää on siellä. No ei, vähän lähti nokka ylös, niin eihän se mihinkään taita. Ja puuhkivi. No, Vili luottaa butsiin. Ei, kyllä se lähetään 11 plus nopeuksisella kiekolla vähintään. Älä osu siihen puuhun. No ei. Toivottavasti ei mene OP:lle. Ei mennyt. Putilla ollaan, jes. Se on just siinä. Tasan tarkkaa 10 ringistä. Ei halunnut pysyä. Voi. Meikäläinen. Se on aina hyvä, kun Vili epäonnistuu, niin itsellä on semmonen syvää huokaus. Mie joku puttaamaan. Ei se mitään. Nyt rupee uppoon nää. Ei! Miksi helvetissä se nyt ei sais kiroa? Puttaillaan pois. Viimeksi tuli tos käyty se Vuoksen niskaa amalla, kun ihan ettei käyty edes kuvaamassa, niin heittämässä, niin siellä alkoi putti olla ihan hyvä. No ei se oo tänään taas sinne päinkään. Tää on niin päivästä riippuen. Miten tos? Ei se on tän päivän. Mut saakeli kun tuo yksikään kun ei onnistu tuolla puttaamaan. Mä laittoi se sen yhden hienon siitä. Vitosväylällä joo. Mut joo, niin tosiaan se tuli se saintti tosta mieleen tosta mampasta, kun mestareiden kiekosta, niin oisko siinä sitten oikeasti siinä saintissa semmoista suoraa kiekkoa kämmenellä. Rystyllähän se ilmeisesti toimii hyvinkin suorana, liidokas kiekko. Mut miten kämmen pelaajalla, millä on vähän vaihteleva tekniikka, niin jees, kohta ollaan seuraavalla väylällä. Puoliväliin. Nyt ei auta muu kuin lähteä kiriimään. Sen verran piti kyllä vielä sanoa, että en löytänyt Metriksistä yhtään Petsot-tulosta täältä Raviksen ammalta. Niin kyllähän me nyt pohjat tänne lyö ainakin. Koittakaa sitten, ketkä tulee, niin laittaa paremmaksi. Ei oo vaikeeta. Joo, tää on tosiaan se par 5. Kääntyy koko ajan tonne vasuriin mennään. Ei nyt niin huonolta näyttäisi. Vähän vasuria, mutta on pitkällä kuitenkin. Eli paikoilla. Kyllä, me koitetaan sitten väylälle sinne samoille paikoille. Ja roudarillahan tällaiset vasurille kääntävät lähetään. Joo. Voipa olla muuten ihan hemmetin hyvä. Vai menikö se just sinne, mihin siekin heitit? Se oli aika hyvä se oli kyllä. Joo, Vili oli semmoset 15 metriä pidemmällä. Jatketaan siitä. Ei ihan hyvää linjaa ole, mutta tuosta nyt tästä pitäisi ehdottomasti kyllä saada se pirdiä. Minä yritän nyt vähän varmistella tuonne väylälle. Ehkä olisi pykälän vakaampi saanut olla. Olisi ollut sit ihan jees. Ei läpi. No niin.
No ainakin päässään nyt pelastaa oikeasti sitä pirdiä. Oli siellä rako. Noniin. Tässäkään minunkin sit runnaat. Se on melkein kuin valma puoliksi laitettu sitä. Joo. Mietin jo vaan koittaa sellaisen roikun tosta koriin. Aika hyvä. Vai ei ollutkaan. Oksa. Joo niin. Birdie. Yes. Taitaa olla 5 alle tällä hetkellä. En ihan 15 on mahdollinen. Mutta ei se mitään. No laitetaan se tavoitetaso. Ootko muuten huomannut, että minulla on aika... Minä laitan johonkin videokommenttiin, että minulla on aika kova käärmekammo. Mites siulla? Häiritseekö yhtään? Tuleeko vilkuiltua? Nyt on nimittäin jostain syystä myös tuntuu, että nyt on tänä keväänä ollut huomattavasti enemmän liikkeellä käärmeitä joka puolella. Taitaa olla jopa sillä Sorkin-radallakin niin ollut nyt tosi monta kuvaa, että siellä olisi ollut käärmeitä. Mut joo, kyllä kannattaa aina kuitenkin olla tarkkana, että mihin astuu. Eihän ne muuten mitään tee. Se polkaise päälle. Se olisi 11 väylä. Kuvataan nyt, niitä on huijattu. Tuollahan se oli tuolla koripaikka. Tää pitäisi olla semmonen ehdoton pirdiä meille kyllä. No itse asiassa kaikki loput. Nyt otetaan niitä. Äskeisellä väylällä 2 kertaa unohin. Minun piti siinä kertoa teille. Mä ajattelin, että minä kerron väylän jälkeen. 2 kertaa unohin. Nyt minä unohan sen varmaan uudestaan. Mut joo. Onko sinusta, miten sinä määrittelet? Tuli vaan Vilikaa tuossa keskustelu, kun Vili sanoi, että minä en osunut edes laitteisiin noissa puteissa. No tottahan se puhuu. Mutta, et hän on osunut. Onko se silloin, laita kommentti, onko se hyvä putti? Minulla oli aikana itsellä ainakin silleen, että okei, laiteosuma, minä olen ihan tyytyväinen. Oli se sinne päin. Mutta onko se oikeasti hyvä putti? Eikö se ole ihan paska putti silti, jos ei se mene koriin? Laita kommentteja. No niin. Firebirdillä. Nyt kyllä pitäisi saada tuosta. Joo, tää on selkeä. Matala ja skipillä vielä. On muuten hyvä. No eikä ollut, kun ei ottanut sitä skippiä. No on se kuitenkin putilla. Hyvältä. Se on muuten aika täydellinen. Pomppasi ihan korin vierestä. 5 metriä. Joo. Molemmilla kyllä ihan ok avaukset. Vilin taitaa olla ehkä... On se metrin puolitoista lähempänä. Tää minun. Jatketaan siitä. Joo. Ei tarvii ees. Pistähän sisään. Jään nyt kuvaan kyllä tän saman tien. Ei kannata minun ees laitella. Jees, 6 alle. Kyllähän minimitavoite 15 allehan nyt meni. On tässä 13 alle vielä mahdollinen. On. Joo. En tiedä mistä minä heitin sen 15. Lähinnä siitä, että yksilötulokset on ollut. Siis, oho. Meillä ei ollut Simon lisotepyöritykset. Joo. Elikkä siis me on pelannut tän viime kesänä -9. Mut se oli vähän semmonen päivä, että silloin onnistui kyllä kaikki. Mutta on useita siis miinustuloksia itsekin. No siitä mä ajattelin, että okei, että me voitais ehkä hyvänä päivänä parina heittää se 15 alla. Mutta eihän tuo, kun Vilikin on noin umpisurkea, niin minus ei ole mitään kyllä, mutta minä laittelen sitä omaa perustasoa, mutta vähän voisi niinku yrittää luottaa tuohon partneriin tuolla. No, ei se tosi kiva heittää kyllä pitkästä aikaa, kun ei yhtään satu tohon käteen. Et sen verran nyt on ainakin se tekniikka kunnossa ja lähtee ne nuo heitot kuitenkin edes suht sinne päin, paitsi nuo lähärit on nyt vähän sekaisin, mut heitot on ihan tosi hyviä.
Seuraavaksi olisi 12 väylää ja ollaan 6 alla. 10 on pakko ottaa. 10 alla. Innovan Eaglellä Vili lähtee koittaa. Otettaisikohan me yksi holari tähän videoon. Tää olisi kyllä aika makea väylä ottaa se houli. Ei sinne päinkään. En edes viitti zoomata. Joo, se on hyvä, että luottaa meikäläiseen. 93 metriä kuitenkin korille. Lievästi. No ei tota voi sanoa, että on ylämäkeä. No ei se. Pikku skippi siihen, niin se on putilla. Ollaan me putilla. Ois semmonen 13 metriä. Toivottavasti salainen ase vaihtiin tää vanhaa putteria takaisin. Toinen menee jostain syystä ohi. En tiedä minkä takia. Ei osunut laitteeseen. Joo. Oikeastihan me sovittiin Vilin kanssa, että minä laittelen vaan tosta 7 metriä siitä yli niin leijappeja. Ei pysyä sitekään pokerina. Oh, niin. Ja taas päässä väittelee, onko laiteosuma hyvä? Ei oo. No joo. Ton takia me nyt on puttailuohje, että me saadaan tommonen helppo paari sitten tosta noin. Kun ei tuo Vili saa mitään sisään. Joo, väylällä 13. Tämähän on se. Tää tuo nyt on 78 metriä, mutta tää alamäkeä. Alamäkeä. Lähdetäänkö Star-tiipparilla kokeilee tosta. Pääsis ees korille. Vili voisit kokeilla holari. Ei, kun se ei mene väärä väli. Toi oikea väli tos, mistä piti mennä tuosta noiden välistä, niin se olisi ollut hyvä. Vili on tähän viime vuonna heittänyt holarin linkillä. Nyt se luottaa PA3. Ois vaan luottanut siihen linkkiin. No aika hyvät skipit näköjään. No kyllä putilla. Onhan tuo ihan hyvälläkin putilla. Pannaan 2 laitetta ohi puttia sit taas se paarikortti. Vitonen siihen nyt jäi näköjään. Ei oo paha. Toivottavasti en joudu puttaamaan. Hyvä. 7 alle. Väylä 14, 72 metriä, pilli suoraan koriin. Tommonen pikkasen korotettu kori tuolla. Oikeelta. On putil. On putil. Meinaa yksi yö unta, että me heti tällä Fireperillä holarin, niin on se nyt lähettävä ainakin sille heittää. Me pitäis saada vaan taitettua tonne sit yliseen. Kun ei vaan paiskaisi, semmonen rento heitto kuitenkin. No se on aika hyvän näköinen. Ai, vielä löytyi joku puu sieltä. Ois ollut tossa. Se varmaan kamerasta näkyy tuo miukki avaus. Osuu tuohon puuhun. Se olisi ollut kyllä ihan hyvä tuo oma, jos ei se olisi osunut tuohon. Mut Vilin jatketaan, ollaan ringin sisällä. Joo, ite en tykkää yhtään näistä ylämäki. Vähän niin sanotusti ylöspäin putattavista. Alaspäin on paljon helpompia. No, katsotaan. Rento putti. Jäi vielä käteen kiinni, kun en pitänyt kunnolla kiinni, lopussa joutui puristamaan. Eikä. Paari. Joo. No tuli viimeeksi, kun se Amaleiskalla kävin. Ajattelin, että se kyllä kivaa taas pitkästä aikaa varmaan kyllä kisata ainakin edes viikkokisoissa. Ja täällä on ollut aika hyvin Villimiehet Discgolfi järjestänyt nyt tosi paljon hyviä kisoja, missä olisi voinut ihan kisata niinku oikeestikin viikkokisojen lisäksi. Mutta tämänpäiväinen kertoo kyllä kaiken taas. Ei kannata lähteä. Pysytään kaukana niistä.
kuvataan ja nautitaan raittiista ulkoilmasta. Samalla voi vähän sekoilla tuossa väylilläkin. Joo, nyt pitäisi pelata loput väylät kaikki vähintään Pirdiellä, että saatais se 10 alle. Mut semmonen tämmönen täydellisen kierroksen metsästys. Meiltä jää vaan aseet kotiin. Joo, mampallaa semmoista flexiä ja loppuu sit pikku feidi. Mielettömän rento haiseri tohon. No itse asiassa se on aika hyvä, mutta se lähti vaan taas väärään linjaan. Piti mennä tuolta vasemman kautta. Se olisi ollut muuten taas tosi... Vili lähtee methodilla tuosta kokeilemaan. Ei osu linjaa. Mut kyllä se... Aika pitkällä putilla. Pitkä putti. Onneksi on putti ollut varmaa tänään. Ei mitään, laitellaan vaan sisään. Pirdiekor. No ne. Pari metriä kakkosringistä tuosta. Meneekö? No vihdoin! Hyvä! Yes. Väylä 16. Alkaa loppu lähenee. 7 alle. Nää pitäis kaikki loput nyt ottaa edelleen Pirdi. Et Vili onneksi vähän pelasti tossa edellisessä. Jaa, mielenkiintoinen linja, jos menee läpi. Taitaa olla Varmaan nostaa. melkein nostava. En luota tähän mampaan, kun tää nyt on lähtenyt niin hyvin. Tää jos sais nyt pikkasen taittaa yli, niin vois olla ihan jees. Ei. Miksi miehen lähi taas? Ja taas sattu käteen. Joo, se on niin tolpas kiinni näköjään kuin olla ja voi. Oho, taas yksi väylä, minkä meikäläisen takia saatiin Pirdi. Ei oo meikäläisestä paljon apua tänään ollut noissa Pirdieissä, mut omi kuitenkin tsempannut ja välillä vähän aukonut päätä, niin semmoista motivoivaa pääaukomista. Niin alkaa se pikkuhiljaa Vililläkin sujuuttaa hommaa. 2 väylää jäljellä. 2 Pirdietä pitäisi ottaa. Nyt on 8 alla. Torolla lähetään. Väylä 17, 61 metriä. Pitäisi päässä putille ainakin. Onko se vähän vajaa? No ei. Se on aika nostava. 3 metrissä varmaan. Nyt tekaa holari. Kortti. Hyvä myötätuuli. Taktikki. Kaikki toimii. No, piti se laittaa CTP paremmaksi kuin minulla. Joo, CTP ihan selkeästi meikäläisellä. Tuolla on Vili. Aitellaan! No nyt voi sanoa. Tosi just muistettiin, että olihan se 2. väylä ja 4. meikäläisen ansio. On nyt 3 väylää hoitanut meille. Tuolla olisi sitten viimeinen väylä. Siinä en ehkä. Ellen saa sitten olla mampala taikoja aikaiseksi. Laitahan kommentteihin. Onks mampa semmonen kiekko, mitä tykkäät käyttää? Vai onko se semmonen kiekko, että mitä et ilkeä käytät päkissä ja heität silloin kun oot yksinään, mutta porukassa ei ilkeä heittää. Eli väylähän kääntyy tonne vasemmalle tuosta noin. Siitä jatkaa suht suoraan. Ja veikkaat Vili lähtee heittämään tuon. No niin. Se on taas minun hoidettava. Käytetään nyt edelleen sitä mampaa. Me en ole tätä koskaan testannut mampalla. Se saattaisi kyllä oikeassa kulmassa niin mennä sinne korille asti. Vähän liikaa, mut... No tuff. Siihen sovittiin Viliikaa, että kun sillä on kamera kädessä, niin mie tosta nyt laitaan ekkaan. Ei tarvis sen edes putaat. Matkaa on, jos tossa on 10, 2, lähempänä 3. Yritetään kuitenkin. Ei feidaa. No ei se olisi ollut huono. Joo, se pitäisi laittaa sisään, niin saatais 10 alle. Ei riitä. Muuten oli ihan hyvä. 9 alle jäänyt meidän tulokseksi.
Vili voi käydä nostelemaan pois, kun se on vähän parempi siinäkin hommassa. Ei tarvi pappaa ehkäisyä tehdä. Joo. Ei siinä. Se oli tällaista tänään. Ehdottomasti laita kommentteihin sit, jos joskus ikinä pystyt pelaamaan paremmin kuin ton 9 paripelinen best shottina. Voiskin luulla, että tää olisi ollut joku toinen pelimuoto, mutta... niin. Joo. Ei se. Mietä ajan nostella nyt kuitenkin ton miukkiekkonen. Kilinästä kuulitte, että se on siinä. Joo. Keli oli ihan älyttömän hyvä. Alku oli pikkasen vilponen teepaita päällä, mutta nyt täällä on oikeasti niinku semmonen sopivan lämmin. 14 oli kun lähdettiin kotonta, että olisiko siinä nyt sit jotain 16 hujakoilla varmaan lämpötilaa. Minulle semmonen ideaalinen. Laita kommentteihin vielä semmonen, voitte laittaa vaikka tukkoon sen kommenttikentän. Pistää siihen, kumpaa on parempi. Parempi heittokeli. 25 helle vai semmonen pikkasen alle 20. Mie ite tykkään siitä alta 20. Ei ole liian kuuma ja eikä hikoa kädet. Semmonen sopiva. Ei mitään. Ota arvostasin suuresti, jos otat kanavatilauksen, jos jaksoit yleensäkin katsoa tän loppuun. Ota kanavatilauksen ja paina peukkua. Mieluummin sitä, mikä osoittaa ylöspäin. Voi tätä kanavaa jakaakin. Mielellään. On näitä kiva kuvata. Ja kivoja palautteita tulee koko ajan. Se on niinku ihan huippua. Kiitokset niistä. Ei mitään. Sitten vielä semmonen. Piti sanoa, että tässä on nyt nämä 2 tämmöstä. Kuvataan näitä ratoja. Välillä käydään sitten, aina ei jaksa lähteä uudelle radalle, niin käydään kuvaamassa tätä täydellisen kierroksen metsästystä amatöörimäisillä silmillä ja käsillä. Niin. Jos on vielä jotain, mitä te haluatte nähdä Vili-Päki-videoa tulossa, kun alkoi siltä toi yskä loppuu. Mut jotain muuta, niin minkälaista heittelyä haluatte nähdä tai muuta. Laita kommentteihin. Kiitokset ja nähdään taas.